niin toki no, umpi on hartsitusta tämmönenhän tämä on tuon laite, mihin pannaan nestettä. Ja sitten paappaa höyryä tuosta nokasta ja sitten sille pinnotetaan tuon umpi, se on ihan UV-suojasi. Ja on tässä huonosti tehty se hylykki, se kyllä huomaa heti. Vanahan viettiin, onko tämä 2006 uusi malli. Semmoinen tuli. Tuo jäpi tuommoinen huonosti hiottu kohta, mä näkkin, mutta ei tämä hinta luka autossa. En kehto uusin tuo tehdä tuon tähän tuo yläkulma hiio. Saa välttää.